kaikki, meikäläinen oli Joel Tuohina. Tässä on Big Fish, mikä on minun kaveri. Ja me tullaan siis myös Tubekoniin ehkä sitten seuraavan kerran. Niin tänään me tehdään taas toinen pätkä sitä kivimurskaus osa 2. Okei, nytten. Iso kivi. Oho, täällä haisee paskalle. Joo. Ota se pas video sen. Okei. Mutta. Mitä siellä tapahtuu? Mitä tapahtuu jotain? Tai jatketaan tätä videota. No siis koulun pihalla. Ja kaveri siellä kirroilee. Ja rupee huutaa. Ja palli sattuu. Eiks mun pitänyt tänään tullut teille yöksi? Jep. Joo. Mistä mä heilutan noin? Oto tää. Päälle. Joo. Tää menee ihan selkeästi. Ei mee. Tuo. Oh my god. Siis